No niin, hyvää päivää mun katsoja. Tällä kertaa mä ajattelin tehdä tämmösen videon näistä mun uusimmista maalauksista. Ja mä oon tosiaan laittanut näitä tonne etsyyn nyt näytille. Ja jos teitä kiinnostaa joku näistä maalauksista, niin mä oon nyt laskenut näitä hintoja niin vitun alas, että tän alle mä en oikeesti vittu näitä voi myydä. Että mun pitää saada ostettua näitä tarvikkeita, jotta mä voin niinku tehdä tätä juttua niinku lisää. Tää on vähän tää maalaaminen semmonen, että kun tää on semmonen juttu, mitä mun pitää saada tehdä, jotta niinku mun mielenterveys pysyy niinku kunnossa. Et mä nyt laskin näitä hintoja niin alas, että ei pitäisi olla ainakaan siitä kysymys, joten jos teitä kiinnostaa joku näitä, niin mulla on semmosia isoja laatikoita, jos mä voin lähettää, jos te niin kun haluatte tilata useamman, niin tilatkaa useampi, niin mä laitan ne samaan boksiin sitten, ja sit mä lähetän ne teille silleen yhdessä tilauksessa. Ja Nämä maalaukset, niin joissakin noissa toi kangas, millä se on maalattu, ei välttämättä ole niin laadukas, ja joissakin se on tosi laadukas, että tässä on vähän niin kuin vaihtelee nuo materiaalit, mutta nämä on joka tapauksessa maalattu niin kuin tosi hyvillä maaleilla. Joissakin näissä maalauksissa on käytetty niin kuin oikeasta ammatti tai niin kuin professional grade maaleja, jotka maksaa niin kuin suunnilleen 10 euroa yksi semmonen vitun pieni tuubi, joten te voitte kelaa sitäkin tässä. Ja silleen, niin ylipäätänsä niin mä ajattelen, että jos teet kiinnostaa nyt niinku jeesaamaan tässä mun projektissa, niin nyt olisi vähän niinku se aika sitten, mutta joka tapauksessa niin Eiköhän tää ollut tässä. Tää tosiaan toimii silleen, että jos te ostatte multa jonkun tämmösen, niin mä sitten pakkaan ne ja käyn viemässä postiin. Ja sit sen jälkeen, kun ne on siellä postissa, niin posti lähettää sit teille tommosen niinku saapumisilmoituksen, ja sitten voitte käydä hakemaan ne sieltä. Mut joka tapauksessa, että kuinka monta te haluatte näitä, niin mä sit lähetän ne teille, mutta Eiköhän se ollut siinä, ja tosiaan mä ite niinku kelaan silleen, että tässä mun niinku töissä on silleen joitakin tosi onnistuneita, ja sitten on joitakin vähän vähemmän onnistuneita, että saatte ite niinku käyttää teidän niinku kriittistä silmää siihen, että mitkä näistä on onnistuneita ja mitkä ei. Ja silleen. Ja yksi näistä on sellainen, josta mä oikeesti haluun niinku vähän enemmän, tai aika paljonkin enemmän, koska se siihen liittyy erilaisia tämmöisiä tunnesiteitä. Mut joo, kiitos, että katselitte.